Haluatteko kuulla esimerkin särjen rahan käytöstä? Meillä oli 2 vuotta sitten, kun muutettiin tänne, niin muuton jälkeen sitten huomattiin, kun tarvittiin ilman kostutinta, että siitä on hävinnyt se semmoinen torvi, mistä tulee se höyry sitten ulos. Ja sitten 2 vuoden aikana etitty moneen kertaan ja joka paikasta, ei mistään ei löydy. Nyt sitten toi tyttö, täällä alkoi tää All in Freedom homma, niin tyttö muutti tänne alakerran huoneeseen, se pitää sitä ovea kiinni, niin se on patterit täysillä, niin se on tosi kuiva ilma ja taas etittiin sitä ja ei löydy mistään. Sitten mä sanoin, että kysymään, että mikä se valmistaja, että kyllähän nyt jostain löytyy tilaamalla sen semmoinen torvi, että pistää ne asiakaspalvelu viestiä, niin kyllähän ne jotkut valmistajat niin tarvittaessa sitten vaikka lähettää semmoisen varausen, jos ei sitä kaupasta tai erikseen ostettu. No, tämähän löytyi täältä sitten. 5 euroa. Tilasin 3 päivää sitten. Postikulut oli 7 euroa. Yhteensä 13 euroa tommonen putkilo. Menin tuossa äsken alakertaan, niin emäntä sanoi, että nyt meiltä on näitä sitten 2. Se oli sen ilman kostuttimen kannen sitten avannut ja laittanut yrittänyt laittaa sen vettä sinne sisälle, niin se oli tämä torvi oli siellä jossain, vesisäiliön siellä jossain pakattuna sitten. Taas meni 13 euroa aivan hukkaan. Minä kun luulin, että minä säästän siinä, kun mä tilaan tommosen erillisen, niin ei tarvitse ostaa uutta ilman kostotinta, niin universumi kuuli tämänkin. Paskarunit sieltä ja vittuilu löydöt sitten heti kun oli saatu se homma. Tämmöistä särjeelämää.